Hei yrittäjä, onko lopettaminen käynyt mielessäsi? Entä jos myisit yrityksesi? Hei sinä, joka harkitset yrityksen perustamista. Entä jos ostaisit olemassa olevan yrityksen? Kannattaa ottaa rohkeasti ensimmäinen askel, seuraavat tuntuvat jo helpommalta. Ajatuksistaan voi jutella ystäville, perheelle tai ammatilliselle verkostolle. Tietoa saat nettisivuiltamme sekä asiantuntijoilta. Ota yhteyttä matalan kynnyksen palveluihin heti, kun omistajan vaihdos alkaa kiinnostaa. Saat tietoa ja vinkkejä siihen, miten prosessi etenee ja minkälaista asiantuntija-apua on saatavilla. Omistajan vaihdosprosessissa ei kannata jäädä yksin. Osto- tai myyntipäätöstä helpottaa, kun tietää, mitä on tekemässä. Asiantuntijat tarjoavat tukea erilaisten myyntivaihtoehtojen, laskelmien ja yrityksen arvon kartoittamisessa. Asiantuntijoiden avulla tiedät, mitä olet myymässä tai ostamassa. Ostajalle omistajan vaihdos on erilainen prosessi kuin yrityksen perustaminen tyhjästä. Myyjän on tehtävä päätös myymisestä, ostajan ostamisesta. Kun päätös omistajan vaihdoksesta on tehty, myyjä ja ostaja neuvottelevat myyntihinnasta ja muista kaupan ehdoista. Asiantuntija-apu tässä vaiheessa on paikallaan. Harva on omistajan vaihdoksessa valmiiksi mestari ja sitä varten palvelut ovat olemassa. Tässä vaiheessa kaikenlaiset tunteet ovat sallittuja, niin myyjälle kuin ostajallekin. Tärkeintä on avoin keskustelu. Onhan sinulla joku, jolle puhua. Omistajan vaihdos on tunteita herättävä ja iso päätös. Ole yhteydessä yritysneuvojiin matalalla kynnyksellä. Kun ehdoista on päästy sopuun, on kaupanteon aika. Kun yritystoimintaa siirretään omistajalta toiselle, tavoitteena on mahdollisimman saumaton jatkumo. Myyjä työskentelee yrityksessä ja perehdyttää ostajan jatkamaan yritystoimintaa. Ostaja ottaa toiminnan haltuun ja alkaa kehittää sitä toivomaansa suuntaan. Ostajan kannattaa huolehtia, että yritys pysyy myyntikunnossa jatkossakin, vaikka ei olisikaan aikeita myydä. Myyjän on aika luopua yrityksestä. Myyjän kannattaa miettiä, mitä aikoo tehdä prosessin jälkeen. Asiantuntijoiden kautta voi kartoittaa, mitä erilaisia mahdollisuuksia on tarjolla. Omistajan vaihdos on nyt tehty. Onneksi olkoon molemmille.